Me olemme esittäneet oman talousvaihtoehtomme. Se lähtee hyvin erilaisesta asetelmasta kuin oikealla olevilla puolueilla. Me haluamme lisää talouskasvua, vahvempaa työllisyyttä. Tämä on ainoa tapa kestävällä tavalla huolehtia Suomen hyvinvoinnista, suomalaisten hyvinvointipalveluista, että meillä on korkea työllisyys. Meidän pitää kulkea kohti 80% työllisyysastetta. Tällä hallituskaudella me saavutimme 75% tavoitteen, ja nyt meidän pitää nostaa kunnianhimon tasoa ja saavuttaa 80% työllisyysastetta.